Nyt ollaan ullakolla. Katsellaan mitä täältä löytyy. Siinä on ainakin ilmatilaa. Ja tonne ainakin hengittää ihan hyvin. Ja sen takia on tää harava mukana. Tällä pitäisi siirrellä noita puruja niistä kohin, missä se tulee turhaan likelle laudotusta. Näin on kuulemma neuvottu, että pitäisi tehdä. Hämääkin seitte ja entäs toi nyt sitten? Hetkinen. Onneksi ei kuulu surinaa. Ainakin luulisin. Tätä voi sanoa kohtalaisen isoksi ampiaispesäksi. Kyllä vain. Aikamoinen kennosta. No, mitäs niin, ja tossa on lisää. Jaha. Miten se onnistuu tää meidän varsinainen projekti? Aika hyvin muuten haravalla. Joo. Tätä nyt sitten harrastetaankin sitten tää loppuilta. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.